Moro! Tässä videossa mä esitän mun hienon majan. Noniin, tässä on ämpäri. Tossa on se ämpärin kansi. Mattoja, joiden alkuperä on vähän yhdessä paikassa. Legendaarinen keppi. Toinen legendaarinen keppi. Revolver. Poronsarvi. Hätäuloskäynti. Hätätukkimisreikä. Poika, No. mulla on sulle yllätys tässä. Joo, mitä? Tota, Ei, älä mun lempikeppi, älä. Tuolla se tulee. Äkkiä, täytyy mennä pakoon. Mä näen sen tuolla. Tuolla se on. Ei. Et saa kiinni. Ei se saanut kiinni. Ei. Mau. Toinen. Ei. Se tuo mun lempikepin. Se heitti mun lempikepin pois. Se ei voi nähdä mua. Mä oon piilossa. Niin hyvä se lähti. Hei. Ei, se on täysin tuhottu. Tossa on varmasti toinen pala. Noniin. Nyt mennään tainnuttamaan se. Onneksi mulla on aina hetko. Tää kuuluu sille. Mitenpäs tää taskuun mukaan? Mulla on aina beississä legendaarinen jäänmurtaja. Ai. Noniin. Nyt täytyy mennä tainnuttamaan se. Se on tuolla jossain. Tuolla puitteen takana piilossa. Yrittää piiloutua. Moi, ootko sä metsätyöläinen? Ja mä näin tuolla semmosen ihmisen, joka juoksi pakoon. No se vaan juoksi pakoon ja se oli tuonne kiven taakse piiloon. Ja jes, mä selvisin. Noniin, mä seuraan sitä. Niin, että se on. Niin sitten tainnutan sen. Noniin. Alas! Tipu! Ei enää pakkoon. Selvittiin. Ämpärikin on vielä
talvessa onneksi. Onneksi eri... No niin, nyt meidän vielä laittaa ämpärisen päähän. Päivää. Ei! Sä näit mut! Nyt täytyy juosta. Nyt se on entistä vihaisempi. Näin. Täällä turvallisen näköisen paikan. Sieltä! Sen on takana! Otan sinne yksittäisiin. Täytyy päästä sisälle. Tosta. Ei. Tässä. Näin. Se ei tonne taakse. Mä muutan tähän. Se ei voi saada mua täältä kiinni. Noin. Tää video oli tässä. No, nähdään ensi videossa. Bye. No mitä te nyt luulette? Ei mä nyt oikeesti tonne jää. Mä en tiedä, että mun beissi. Ja etsii uudempana. No niin. Mä aion saada se lähtemään täältä lopullisesti. Mun täytyy käydä mun jäänikkoja. Ei, kenkä meillä siirrota. Ei. Ei se näe mua. Nyt soitan varmaan kohta poliisalle täällä. Noniin. Täytyy vaan saada aseen. Häivy! Häivy täältä! Häivy täältä outo! Okei. Mä maksan sulle, että sä häivyt. Siinä. Nyt häivy täältä. Ja älä enää ikinä tule tänne. Sinne se vaan lähti pois. Me saatiin se lähtemään. Onneksi. Mutta ensi kerrasta ei voi tietää, jos se tuliskin tänne. No, ensi kerralla mä etin mun uuden lempparikepin. Mutta ehkä se voisi kuitenkin olla äänrikkoja. Joo, nähdään ensi videossa. Bye.